No niin, no. Moro katsojat jotkut. Joo. Seuraavassa tässä videossa me aiotaan pelata vähän Minecraftia pitkästä aikaa ja... Jipii! Vihdoinkin mä saisin pelaa Minecraftia. Tää on nyt mun idea, että me pelataan niin. Mutta lisää mut sun partiin, niin sitten... Joo, oota. Kautta P, invite, player, ZX. Joina. Otas hetki. No niin. Heitä mut sinne paikkaan. Noniin. Mitä pelataan? Pelataan spliittiä. Se on sellainen, että sun pitää rikkoa tätä lunta silleen toisen alta. Okei, odotas hetki. Noniin, mä aion trollata mun kaveria autoklikkerillä tässä jokaiselle videossa. pelaajille tois autoklikkeri, kun se rikkoo Mä en sitä näin käytä nopeasti. autoklikkeriä. Mitä? Oho. Odotas. No niin. Odotas, mitä tästä nyt tapahtuu? Mun pitää tiputtaa silleen ihan tiedottaa sit toinen. Jee. No niin, mä valmiin. Joo, hyvä. Ja niin. Hei, Tää on hyvä. just. Hei, näillä sun britketaitet. Mä kiinnostaa, kuinka hyvä sä oot nyt britkeemään, kun sä et oo niin pitkään aikaa pelannut Oho. idea. Mä en osaa vieläkään puuta yli, kun mä koitin britkiä. Odotas hetki. Joo. Mä en osaa edes speed britkeä. Okei. Toi oli vähän hyvän näköistä. Vedä kaanbritkeä, se on ihan ylinopeeksi. Aka. Muista vaan sitten 8 blokin kohdalla, kun sä oot britkenyt 8 blokkia, niin hypätä. Ei Se kuuli niinku se ääni tuli 3. Mä koitan tehdä, mitä toi nyt oli? Se bridge, että sä aina, Joo! Mulla on takaa. Niin siis mä haluan koittaa sitä bridgeä, että aina mä teen blokkeja, niin mä käännän ja koko ajan silleen niinku. Bro, telibritke, se on peli vaikei britke. En osaa sitä hyvin. Renni, kato. Niin jo, nyt tästä ylivaikea. Mä ylivuoden PvP tätä lagin takia. No joku shader nyt. Ootas hetki, mä tein yhden jutun mun hiirellä. Joo. Noniin. Aa. Vedän, mä vaihan nopee mikä se oli, Theater-klienttiin. Tää Lunari lagaa. Mä en voi mennä siihen Feater-klienttiin. Ok. No, mutta... Vedän moi se oikeesti Tää ihan just video, vanhuuksilla. tässä Laita vaikka sun video silleen pausille niin, että... Niin, siis pausille, ei älä lopeta silleen vaan No niin, sori kun kesti. Mä vaan vaihdoin tässä vähän klienttiä ja tän vaihdossa muutti Minecraftia 2 kertaa, niin... Joo. Mut sori katsojat, kun mä lopetin tän videon. Se äskeisen videon, mutta mä yhdistän nyt 2 videota, niin kuitenkin voidaan jatkaa tää videota. Elikkä siis, niin. mitäs nyt tehdään? Fireworks on hauskaa. Ok.
Jotenkin musta tuntuu, että tässä on joku ihme salainen twisti tyyli, että käytän kilauraa, kun näytti vähän siltä, että sä käyttäisit. Bro, mitä? Oli aika nopea. Olis kyllä nopeampi. Muutes. Ok. Tulee. Scammer good scam. Nyt se close scammer. Tulee. Mitä? Mä sain kikikuudesta. Mitä? No, Okei. mutta mentäisikö kohtasi survivaaliinkin? Joo, ei mennä. Voidaan mennä uusimpaan versioon. Okei, mennään vaan uusimpaan versioon. Ei vielä. Mä sammutin jo. Okei, no se. Mennään vaan. Eikä siis... Tehdäänkö haaste myös? Mennään vanhimpaan versioon, mihin me voidaan mennä. Se tulee olemaan tässä videossa vanhempi. Mä en halua. Mä haluan 1.21.4. Alkaa. Mut siis katsojat, niin nytten toivottavasti tykkäätte tästä videosta. Ja nyt mennään survivaaliin yhdessä. Joo, 1.21.5, joo. Mennäänkö telepatiaan? Mulla on Mä avasin telepatia. 1.21.3. Niin, mä haluan 1.21.5. No mulla se oli uusi versio. Sun pitää painaa siihen versioon, niin siitä sitten etsiä. Eiku Kun sä painat versioon nyt, mä avasin sen. Ja sitten siellä, missä on launch game, ylempänä, se lukee 1.21.3, niin sitä klikkaat ja painat 1.21.5. Teit sä sen? Joo, se avautui. Se on avautumassa 1.21.5. Joo, mäkin tuun. Voidaan please mennä telepatiaan, please? Oi, ei tarvi sanoa please, kyllä me mennään. Yes! Mut sen jälkeen mennään normaal survivaaliin. Joo. Ja tuuks sä mun maailmaa? Vaikka. Mutta ei sit käytetä yhtään huijauksia. Okay. Mikä tässä kestää ladata? Sori katsoja, mutta tässä taitaa kyllä vähän kestää. Niin kestää. Jatketaan tää videota silloin, kun tämä lataa. No niin, katsoja, tää vihdoin avautui. Sori kun kesti. Kyllä mä vaihdoin jos vähän klienttiä ja tän vaihdossa tässä kesti vähän kauan niin. Joo. Mut sori katsojat, kun mä lopetin tän mä laitan sen päälle. Ja sitten mä laitan WhatsAppissa sulle sen. Mä yhdistän. Joo, siis me ollaan IR-kavereita. IR-kavereita siis. Tätä videota, joo. Ai mitä? Siis, joo. Mitäs nyt tehdään? Meillä on toistemme numero. Joo. Tuuks sä mun maailmaan? Ei kun mennään aluksi siitä telepatiaa. Mulla on... Tai mennään vaan sun maailmaan, joo sun maailmaa. Mun maailmasta tehdään se. Jotenkin musta tuntuu, että tässä on joku ihme salainen twisti. Sitten tehdään painan, että kautta OP kurkkapussas. Laita mä Peaceful. Näytti vähän siltä, että sä joo, laita Peaceful ja Always Day. Älä laita Peaceful. Bro, mitäs me vedetään mobiilia? Oli aika nopea, olis kyllä nopeampi. Muutes. Ok. Mä en tiedä, mistä mä löydän sitä. Tulee. Scammer with scam. Nyt se kuluu scammer. Ei sun tarvitte. Ei. Tulee. Mä sain kikikuudestaan. Mitä? No, laita piista. Mentäisikö kohtasi survivaaliin? Joo, älä laita. Laita ohi, mennään
Voidaan mennä uusimpaan versioon. Okei, mennään vaan uusimpaan versioon. Ei vielä. Me sammutimme. Maailmassa komento kautta OP. Mennään vaan. Eikä siis... Tehdään haaste. Mennään vanhimpaan versioon. Katsoja. Se tulee olemaan tässä videossa. 1.21.4. Joo. Aika laginen. Siis katsojat, niin nytten... Toivottavasti tykkäätte tästä videosta. Ja mennään nimellä yhdessä. Joo, 1.21. Tai no, ei sun tarvitse sanoa. 21.5, joo. Ei tarvitse sanoa. Telepatiaa, mennäänkö telepatiaa? Mulla on telepatia. 1.21.3. Laitatko sen vaikka nyt 1.21 päälle? Mulla se oli uusi versio. Joo. Sun pitää mennä siihen versioon, niin siihen lunarpostiin. Peli on aika laginen. Kun sä painat versioon nyt, mä avasin sen. Missä on launch game ylempänä. 1. Postworld. Se lukee 1.21.3, niin sitä klikkaat ja painat 1.21.5. Joinaa, teikä sen. Joo, se avautui. Se on avautumassa 1.21.5. No joinaas. Joo, mäkin tuun. Mennään, voidaan telepatiaa. Ei tarvitse mennä. Ota. Yes! Mä oon kreatiive. Sen jälkeen. Hello. Eikä siis... Joo. Mä voin tehdä yhden jutun. Joo. Ja onko se mun maailma? Mun peli aika laginen. Vaikka. Meillä on muuten 3, ei sit käytetä yhtään huijaa. Klientti on kyllä aika kiva. Mulla ei oo laginen. Ei oo muuta. Kato nää spavnekin. Kato spavnekit, ne on 5 kertaa hienompia. Joo. Näetkö ne? Joo. Mitäs kestää ladata? Sori katsoja, mutta tässä taitaa hetkinen. Niin kestää. What? Jatketaan tää video. Advanced-siementit. Otetaan meille kaikki Advanced-siementin nimeä ja saada Advanced-siementtejä. Joo. Moro katsojat jo. Oli tehdä näin. Seuraavassa tässä videossa me aiotaan pelata vähän Oota, mä nopeen laitan tähän blokin. Jipii! Vihdoin kyllä sais pelaa Minecraftia. Tää on mun idea, että... Kato, näin helppo komento, kato. Mutta lisää supporttiin. Oota, mennä ylikoon ja sitten. Tada! Se on kautta niitä automerkkejä 3 Minecraft Bedrock. Joo. Ota se. Sitten vaan jatketaan. No niin. Heitä mut vai mennäänkö ylemmäs? Paikkaa. Ei tarvi. Noniin. Mitä pelataan? Pelataan Spliittiä. Se on se, jos sun pitää rikkoa sitä lunta silleen toisen alta. Okei, odotas hetki. Joo. Noniin, mä aion trollata mun kaveria autoklikkerillä tässä videossa. Hei, laitetaan ne Timon-rilokoista näin päälle sitten se. Mitä? Anna Diamond Block. Niin. Laita jokaiseen Diamond Blockin kohdaan. Odotas, mitä se nyt tapahtuu? Block of Diamondiin aina joku blokki sitten. Mä olisin halunnut mennä sitä, että me mennään silleen ylöspäin koko ajan, mutta ei sit. Mun pitää tiputtaa silleen ihan tiedottaa se toinen. Ei. Joo, tehdään näin. Aina tälleen yhden välein niin laitetaan. Joo, hyvä. Mä voin laittaa Diamondin. Hei. Tää on hyvä. Joo. Hei, näillä on bricketaitet. Latiinissa pitää saa nyt brikkeemään, kun sä et oo niin pitkään aikaa pelannut minä. Mä en osaa vieläkään puuta ylikin. Mä koitin pitkiä. Odotas hetki. Joo. Mä en osaa edes speedbrickeä, niin mä muuten vahingossa laitoin nää vähän väärin. Laita sä vaikka bedrockit. Nyt on kaikki bedrockit. Okei. Oho. Toi oli vähän hyvän näköistä.
Vedä kaadbrikkiä, se on ihan nopeasti. Nyt ei enää tarvi, se on tarpeeksi pitkä. Muista vaan sitten 8 blokin kohdalla, kun sä oot britkellyt 8 blokkia, niin hypätä. Noniin, mennään tänne. Ei sä joo, kuinka nopea sä oot? Mitä? Kuinka nopea sä oot? Mä koitan tehdä, mitä toi nyt oli, se bridge, että jos sä nyt vaan tuut tää yksinkertaisesti. Joo, tuvannesta. Niin siis mä haluan koittaa sitä bridgeä, että aina kun teen blokkeja, niin mä käännän ja koko ajan silleen niinku. Bro, selibritke, se on ihan paikoilla britke. Noin, nyt tuu, mene tohon. Ei no se ja niin, ettei mä näe sitä blokkia. Sano sit kun sä oot valmis, mä oon valmis. Valmis. 3, 2, 1. Lenni, Joo, laitetaan vaan takaisin, niin tiedetään mitä me ollaan laitettu. Laita se Lenni takaisin. Niin jo, nyt mä tästä okei. Droppaa se sun blokki. Mä PvP tätä lagin takia. Hei mä näen sen, ei. Niin, että se näe. Laita se sellaiseen kohtaan, missä sulla ei oo. Mä teen yhden jutun mun hiirellä. 3. Joo. Onko sulla vielä se? Oota hetki, älä tuu katsomaan. Venää, mä vain nopea mikä se oli. Laitetaan siis joku, että ne sopii yhteen niinku tää ja tää niin, että se vois tulla se. Ok. Venää, moi valmis. Oikeesti ihan just vanhuuksilla. 3, 2, 1 nyt. Laita vaikka sun videos silleen pausille niin, että niin, siis pausille, ei älä lopeta silleen vaan Okei, joo. Haloo, miksi sä puhut? Okei, no niin. Kato, mä en muistanut tätä juttua. Kato. No. Sä voit saada infinite blokkeja. Niin. No joo, ihan sama. Nyt sun aitas takasit tohon. Laitetaan niin, että me muistetaan mikä siinä on ollut. Okei, no niin, mä laitoin se. Okei, tää on helppo. Jos et sä tätä saa, niin mä en tiedä. 3, 2, onko se valmis? Ok, 3, 2, 1, nyt. Jos et sä ois tätä saanut, niin mä en tiedä. Seuraava. Ei kun nyt tehdään mobeilla. Ender Dragoneko on sitten Ender Dragon ja Wither Skeleton Skull on Witheri. Oota. Mä etin hyvän. No nyt ne ei liiku. Okei. Jos nyt saatais tää ekalla läitin. Okei, 3. Onko se valmis? On. 3, 2, 1 nyt. Mitä? Okei. Nopeasti. Ei sun tarvi. Mä teen yhden jutun. Älä käytä kommentoja vielä. Siis tää Enderman meni jo kiva. Joo, kiva. Ne muut ei kadonnut. Ei pitää tehdä näitä. Miten noi kuolee sitten? Tadaa! No niin, no nyt ei enää tehdä tosta. Enderman ja lauma. Oota, laitetaan ne siihen silleen takaisin, että me muistetaan mitkä ne oli. Laita tohon takaisin lauma. No niin. Mikäs sitten? 3. Onko se valmis? Ei, no vielä. Nyt on valmis. 3, 2, 1 nyt. Okei. Seuraava. Tää on helppo. 3. Onks valmis? Joo. 3, 2, 1 nyt. Mikä tää? Lenni, mä kysyn najassa. Mikä tää on? Näistä kahdesta kriittiä. Mikä tää on? Minecraft uusi mobi. No mä en tiedä. Jatketaan vaan. Noit maista joku... Noniin. Mä en oo valmis. Miten sä saat näistä kahdesta? Lenni, miten?
Mä tiedän. Okei. Tää ei mene oikein. Jos tää menee oikein, mä en tiedä. Leikkaa mun pallit. Okei, 3, 2, 1. Se possu. Joo. Okei, no niin. Hetkinen, mä mietin. Joo! Mä keksin nyt. Nyt mä keksin hyvän. Ootas. Mä etsin sen yhden. No mitä sitten saada niistä silleen, että ne niinku jotenkin liittyy toisiinsa? Mutta Lenni, mä kyseenalaistan, miten Phantom Creekin, jos sä mietit niitä, miten ne on... Nää menee. Mä tiedän, miten nää menee. No. Noniin, en kerro. Noniin. Mä en oo valmis. Älä laita lehmää, sen mä oon laittanut. Okay. 3, 2, 1. Se liittyy tälle. Kato nyt näitä. Ei! Mä olin oikeesti. Okei, on yksi oikea vastaus. Noniin. Ootas hetki. Nyt mä tiedän. Tää on oikeesti yksi oikea vastaus. Nyt. No mä yritän miettiä, mikä se olisi. Aha, mä keksin. Ehkä. 2, 1, nyt. Ritkala. Hetkinen, mietikääs. Nää 2 lisätään. Mä ehkä keksin. Ok. Jos me tää saadaan, niin mä en tiedä. Tää on niinku epäselviä. Noniin, onks valmis? Oota, mä en muista. Joo, ei. 3, 2, 1 nyt. Mitä? Okei. Tää on... Oota, mä mietin. Mietitään kaloja. Mitä nämä 2 on? Siinä on sulle... Tehdään pieni vinkki. Mietitään kaloja. Joo, mä mietin samaa. Okei, 3, 2, 1, onko se valmis? Oho, mikä tää oli? Häh? Mä otin pufferfish. Mä otin pufferfishin, mutta... Oh heuna, mä otin väärään. Kato, pufferfish ja oselotti on ihan ylhäällä oselot ja alhaalla pufferfish. Mä vahingossa painoin oselottia. No, tätä ei laskettu, koska mä vahingossa otin. Joo, 3, 2, 1 nyt. Mä luulen, että me vieläkin mietitään kaloja. No mietitään nyt. Aha. Joo. Mä zoomaan niin paljon kuin mä pystyn no niin sun naamaan tällä hetkellä. No niin, koitetaan uudestaan. No ei meillä ole enää mitään kaloja, mitä me saa. Okei, ei kaloja, mutta jotain isoja. Mietitään isoja. Ei nyt mitään tollasia. Okei, 3, 2, 1 nyt. Mä haluaisin... Mikäs sitten? Mietitääs. Jaha. Nyt jos mä nyt periaatteessa mietin nää molemmat... No, joo, mä keksin. Sama. Mitä? En tropeli. Koitetaan uudestaan. 3, 2, 1. Eiks tajua? Mä ajattelin sitä, että tää suojelee sua. Lemmi. No, tää ei kyllä suojele. No, creepereiltä. Se ei. Ajattelin sillä lailla. Ja nää kaikki on vähän niinku sun kavereita. Sillä lailla panda suojelee. Taidonko nyt potkaisee tätä pandaa silmää? Joo ei. Katsojat sitten. Tää ei mene nyt hyvin. Joo, ei kyllä mene. Joo, mä keksin. Mietitään taas kaloja. Ei. Ei, nyt ei mitään, että mietitään jotain. Mä keksin. Tää on okei. Ootas hetki. Okei. Mä en yritä löytää. Okei. No, niin. oota hetki. Mä oon valmis. Tää on helppo. Tää on päivän selvä.
Mikä kestää? Noniin. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Hei. Älä. Noniin. Tää on helppoa. Mä ajattelin nyt tota pandaa. Okei. Oota hetki. Oota. Nyt sä ärsytit se. Koja uudestaan. No. Noniin, Mitä uudestaan. sinä avasi normisuurrivaalia? Voidaanko nyt uudestaan koittaa? Mä en halus. Mä haluaisin mennä normisuurrivaalia. Mä just ajoin spawnaa. Sori, okei, hei. Oota. Mä en osaa käyttää tuota. Okei, no niin. Koitetaan uudestaan. Oota, mä teen nopea yhden jutun. Hei, mitä sä teet? Yhden jutun. Mä teen nopea yhden komennon. Jaha, se toimii. Entäs? Oota. Mä teen yhden jutun. Mä oon keskellä voidia. Pro. Mä nopea tsekkaa mun kanavan. Odota. Oota, mä oon ihan just valmis. Oota. Lenni, Mitä? jos sä nyt puhuisit välillä. Hei, miksi tässä spawn summona Witheria? Oota. Mulla on tärkeä asia. Hei! Mä rikon tän. En nyt oikeesti. Ai vetää. Hetkonen. Miksi ei toimi? Ai vetää. I'm coming for you. Noniin, missä oo tossa? Venä, tää ei nyt toimi. Muutes katsojat. Tää video taitaa olla kohta tässä. Mutta mennään vielä ottamaan se survivaali. Joota. Meispä vähän liian paljon. Jees, mä en hukannut sua. Voisiko sä valmis? Oota. Hei, tää ei oo hauskaa. Odota. Tää nyt ei toimi. Koita nyt tehdä asiaa.
Kuuliks ton äänen? Joo, kiva. Mitä? Montako asiaa siellä on? Hetkinen. Ei hauskaa. En mä tiedä mitä mä voin tehdä enää. Miten mä voin tappaa ne? Sit kun mä oon valmis tässä, niin mä voin. On siitä ennen tärkeä osa. Mikä olikaan se miekan enchanti, että se tekee tosi paljon... Aajo. Älä takaa kaikkia. Missä? Missä ne on? Ei tää vissiin toimi. Mä tein se komennon, että sen olisi pitänyt antaa mulle knockback-stikki, joka Jaa. Noin helppoa. Okei. No niin, Lenni. Bro. Lenni. Mitä? Mennäänkö kohtaa? Mitä tapahtui? Mennään me nyt normaalin survivaaliin. Joo, ihan just oota. Oota. Hetko. Oota. Paina tuota nappia. Miksi et sä voit painaa?
Ei kun paina sä. Se on kivempaa. Hetkonen. Ei se toimi. Lähetäänkö me kohta tästä? Joo. Saan sitten koska. Joo. Mut älä liivaa itse. Miksen mä sais? Mä haluun kikata sut täältä. Haluun koittaa toimiiko se. Oota. Hei! Onks kivaa? Älä oikeesti. Okei, no niin, bye bye. Mä listasin jo. Hei! Mä halusin kikata sut. No niin jo. Tuu takaisin, mä haluun kikata sut. Tuu takaisin. Tuu takaisin. Hei. No niin. Mä liivasin. Jaa, no, okei. Tuuks mun Ei mun maailma? maailma. Okay. Mitä? Survival. Tavarat. Haluatko menetetään tavarat, jos kuolee, haluukko? Miten mä pääsen sinne? Sä painat shiftiä ja tabia samaan aikaan, mutta haluaisin, että menettää tavarat, kun kuolee. Kerro! Voi. Okei, hyvä. Tai no, haluaisin, että taisi vaan normaali niinku. Tai no ei oo väliä, otako se vai ei. Tää on niinku normisurvi. Niin, ihan vaan normaali. Joo. Niinku, en halua mitään cheattejä siihen, mutta ei oo mitään väliä. Ok. Mut ei saa tappaa toista sitten. Mä haluaisin, että sais. Ei, koska sit voi varastaa toisen kamat. No, jos tappaa toisen, niin pitää antaa sille takaisin sen kamat. No, miten järkeä siinä on, että me tapettais toisemme? No, en mä tiedä. Miten me joinaan suhu? Oota, paina shiftiä ja tabia samaan aikaan. Teit sen. Mä oon painannut jo. Sä et Joo. Hostaakseni. Host word. Autohost on join, allow cheat pois päältä. Game mode survival difficult. Normal. Max slots. 2. Custom port. Friends. Host word. No niin, nyt sulla. Join world. Joo. Host is not available. Mä en voi tulla sinne. Hosted world is not available. Oota. Sä et oo hostannut sitä. Sä et oo laittanut sitä. Invite. Mä invitasin sut. Shift tab. Join world. Yes. No Nyt niin. sä oot täällä jo. Katsoja, taas se viimeinen mitä me tehdään. Juttu. Mitä? Mitä? Ei mitään. Niin. Mä alkaa puut tällä hetkellä. Mäkin voisin. Mitä? Mäkin voisin hakata puuta. No missä sä nyt muuten oot? Missä itse? No mä oon jossain äsken oli puun päällä. Mä oon tässä. No mä näen sut kyllä kohta varmaan. Oota. Mä nyt teleporttaan sun luo. Mutta eihän tässä voinut käyttää siittejä. No mä nopee teleporttaan vaikka nyt sun luokse vaan. Ei enää käytä. Niin mä otan sen sun takana. Ok. No niin. Mitä? Mä en näe mitään jos mua lyö.
Mulla on joku juttu, että näetkö sä nyt jotain, jos sua lyö? En. Eikö sä nähnyt mitään? Miten niin? Mitään nähnyt? Tuleeko sulle nyt musta näyttö, kun sua lyö? Ei. Mulle tulee, jos mä otan damakea venää. Onpa outo. Odotas. Mulla on joku outo juttu, että jos mua lyö, mä otan, niin. Musta tulee sokea jotenkin. Ei, mä en just Lenni. Mitä? Siinä. Mulla ei just käynyt noin. Hetkinen, mä voin käyttää niitä turvaks. Niin sit mulla on kuitenkin. Mennään mä nopea hakkaan lisää puuta, koska mulla on tällä hetkellä vaan 5 plänkkiä. Mulla oli jo plänkkiä siis. Mä voidaan kohta mennä 1.2.1.4 niin että silleen, että voidaan vaikka sit mennä Realmiin pelaamaan. Käykö? Mut ei vielä. Joo, sanoinkin kohta. Mut kun eiks tää oo se viimeinen juttu, mitä me tehdään tällä videolla? Mitä? Eiks tää oo se viimeinen juttu, mitä me tehdään tällä videolla? No... Eikö toisen videon sit siitä joku kaveria vastaan PvP:ia vastaan? Niin, no joo. Sit katsoit seuraavassa videossa voidaan tehdä se PvP-juttu. Joo, vaikka Realmissa. Joo. Mutta ei vielä tehdä sitä, koska no miksei me nyt tehtäis se? Me tehdään se kohta. Sinulle lahjoja. Joo! Bro is dead. Bro's dead. Ei! Ei, älä tapa mua! Hiilaa mut! Sori, mä en nähnyt mitään, niin älä nyt tapa mua. Vaikka voit sä hiilata mut parilla komennolla? Oho. Ja ottaa mun ruokapalkin takaisin. Joo. Odota nyt mä en tee sitä, jos sä nyt ei jatka mun hakkaamista, helvetti. Mitä? Tai jos me tehdään vaikka silleen, ettei me menetä ollenkaan ruokaa. Joo. Se on niin vaikea homma sit siitä Mut älä silti laita pois Peacefulilta. Mitä? Älä silti laita pois Peacefulilta. Miksei? Mä haluan, että voin kuollakin ja silleen, mä haluan käydä silleen, että meille ei ikinä kulu ruoka sitten kummistaan. Niin, no mä haluaisin... Onks mitään komentoja, et sulla ei ikinä lopu? Joo. Nyt meillä ei kulu ruokaa ollenkaan kummistaan. Mä luulin, että... Kato, mä en halunnut saada Peacefulin käyttöön, mut voiko sä seurata mua? Mä tiedän varmaan aika hyvän paikan. Onks tää silleen niinku survivalia, että meillä rakennetaan kaikkia taloja ja sellaista? Rakennetaan meille molemmille silleen talot ja silleen. Ok, mut voiko se tulla? Katsotaanko nyt sillä lailla survivalia vai? Vaikka. Venä mä tuun. Joo. Kautta difficulty. Tää laittaa vaan. Laita sen nyt normaalille.
Se on normaalilla. Possu. Eiku niin joo, me ei tarvita ruokaa. Ne lampaita, niin me saadaan sänky. Possu ja tarvitaan mahtia. Me ei tarvita Lenni ruokaa. Ihan sama. Meillä on se efekti, että me ei menetetä. Mä en halua olla possu. Miten mä voin lyödä mun vasemman kädellä? Et mitenkään. Paitsi jos sä laitat skin customize. Wow! En näe mitään. Au. No! Please, no! Se hiilaa silti heti. Ei joo. Sä on aika pro, kirves. Eikä. Saaks mä noin komennot, että mä voin teleportata suhun ja saan mun kamat takaisin? Ei sit enää toisiamme. Okei. Te pettää mut sun luo. Ja laita mulle ne komennot päälle. En mä jotenkin pysty. No te pettää mut sun luo. Joo, mutta älä lyö mua, mä en näe oikeesti mitään. Tää on ärsyttävää. Missä mun kamat on? Sulla on mun kamoja. Eiku ei ookaan. No ei ole! Kato ympärille, mä en tarvitse näyttää nyt mitään, niin... Ne ehkä diispavnas tai jotain jo. Mä löysin ne jo. Joo, hyvä. Ja tässä on Nyt sun ei villat. enää ruveta toisiamme. Siinä on sun villat. Mulla ei oo enää sitä Saturn. Joo, on mulla. Joo. Niin. Tuu. Mä en halua sit PvP:stää tällä, koska no siis joo, se bugi, että mä en näe mitä jos mua lyö, niin mä en niin. Silloin on vähän vaikea PvP:stää, niin. Laavaa. Joo. Ja näitä. Hei, ne tarkoittaa, että tässä on lähellä kyllä. Mennään vaan tänne päin. Mä otan näitä. Noniin. Joo. Ja itse asiassa jos on laavaa, niin sekin tarkoittaa sitä. Ei tarkoita kyllä. Kyllähän. Tässä on ironia muuten. Mä tein niinku, mä just riskeerasin mun jokaisen kavan yhden ironin. Kato. Täällä on lampaita paljon. Ja muuten tuossa on myös lisää. Joo. Deet. Ei tämä vaan valkoisia. Niin et saadaan molemmille sängyt. Monta villaa sulla nyt on? 4. Joo, se riittää. Hei, mitäs teet? Hei, tää on nyt on 3 kertaa löytynyt näitä kurpitsoja. Mitä? Au. Mitä? No vissiin mitään siinä asti, että me saan HP. Lisää kurpitsoja, mitä? Eli me ollaan vissiin aika lähellä. Luola. Mennään. Mä katon ekaksi. Joo, mä en tiedä, jos täällä on, kyllä. Vai ei. Vaikka. Mene sinne alas ja teleporttaa mut sun luo. Mä haluun mukamat. Noniin. Oi, ei mitään. Ei, melkein te heti tipuu takaisin. Älä lyö. Jos olisit lyönyt, mutta mä en tiedä. Ai, mä en näe taaskaan mitään. Heike, mulla ei oo niitä lumouksia. Mulla ei oo enää niitä... mitä noi nyt on? Täällä ne on täällä. No, noin nyt sulla taas. Saamme myös sen HP-jutun. Ai siis se, että ei kulu ruokapalkki. Ei, kun HP tulee nopeasti. Ok. No niin. Nyt laita vaikka taas sovikkoseen. Voiko se laittaa päivään? Mä en näe täällä yhtään mitään.
Sun pitää laittaa Feather Settingeistä Fulbright päälle. Feather Settings. Miten? Ei kun siis Lunar. Oota. Ei sun tarvi. Mä yritän etsiä täältä. Ei sun tarvi, mä laitoin sulle Night Visionin, niin sä näet nyt hyvin. Joo. Nyt jos sä oisit... Sä hakkaat popperia. Joo. Mä nyt turkun. Se on maailman parhain juttu. Hei! Auronia! Hei! En mä lyö. Ota sä tosta, Iron. Jos sä olisit äsken kuollut, niin mä en tiedä. Otan meidän Ironia. Joo. Toi on hyvä survivaali jopa. Venä, mä nopea sammuta teitä. Ei! Heitä mua sinne veteen. Sitten pitää. Hei, oota mua. Mä voin ihan täällä edelleen näitä Ironeita. Missä se Ironi on? Tuolla. Ei kun tossa. Mä löysin lisää Ironia. Aika paljon täällä on. Hei! Hei, mitä sä tuut tähän? Nyt mä en saa mitään Ironia tästä. Siinä on sulle 2. Ai, kato, kiitos. Au. Look. Joo! Hypitään alas! Aha. Ei, kammat lensi laavaa. Ei kun, onks mulla vielä kama siellä? Please sano. Täällä on sun kama. Laita mulle taas ne vitsi enchantit tai mitä ne nyt on. Kaikki ne koska. No nyt on efektejä, mutta okei. Mä luulen, että näin kuolet tohon. Hei, missä mun Ironit on? En mä tiedä. Joo, löysin. Hei, laita Ai, mulla on kaikki. Hei, katso. Joo, täällä on oikeesti on sikan. Nyt Lenni, älä please tuu lyömään mua. Okei. Älä kato mua noin. Jos sä lyöt mut, niin mä bännään sut. Ei, täällä on bännä. Joutta bännä. Mitä? Ei mitään. Sä löysit timanttia. En ees. Ei mulla ei oo puuta, saanko mä please puuta, please? Kuinka paljon? Puuta. Kuinka paljon? 6. Kivekset on! Kivet on! Tarvii kiviä! No, kiteltäs kivekset irti, jos sä tarvit. Missä pöllin mun Ironeit käykö? Miks pöllisi? No joo, että sä saisit enemmän Ironia. Täällä on paljon! Täällä on oikeesti aika paljon timanttia. Ai, onks se timanttia? Oh! Mä löysin timanttia! Muista, että tarvit Iron pikakse. Kiveä. Mut mä haluun ottaa noi timantit, mitä mä löysin. Mitä? Siellä. Mä löysin oikeesti tosi paljon timanttia. Hei kato, mä löysin just simulaattorin Ironille. Mikä ihme simulaattori? Iron-simulaattori. Mulla on 2 Iron, ei kun 5 Ironia, vielä 3 Ironia. Mulla on 7 timua. Vielä 2 Iron, vielä 2 kivestä. Mitä? Mäkin palaa laavaa. Ja 1. Sais mä se? Jes, mä sain. Mä menen hakemaan noin dimandit, mitä mä löysin. Älä ota niitä sitten. Joo, okei. Ota.
Mä löysin. Mä löysin nopea niin, ettei me... Hei, 2 timanttia. Mä löysin vaan 2 timanttia, mutta mä haluan nyt me ei menetä kamoja, koska no siis joo. Se on vähän ärsyttävää nyt, että tässä vaiheessa sit menettää kamot vai mitä. Joo. Mulla on timanttipikakse. Mutta tässä on mulle timanttia 2. Mä haluan ottaa ne. Joo, mulla on 4 timua. Koska mulla ei oo. Mä menen tappamaan ton. 5 puuta. Mulla ei oo oikeesti mitään. Mä nopeasti. Mä teen tästä 2 bukettia. Nopeasti. Mä haluan, että mä saan 3 ironia, ja mä annan sulle loput puut. Joo. Ironia. No niin, sitten missä sä sitten oot? Mä tuun etsimään sut sitten että... Ei kun asat tossa. Tätä yhtä vettä ylös. Mutta täällä on ne täällä on ne timonnit. Ei mä näen sut. Ota. Hei, siellä on timanttia mulle. Hei, älä ota sitä. Okei. Mäkin haluan ottaa timanttia ees. Siinä oli vaan 2. Saanko mä puuta? Saat. Täällä. Siinä on sulle puuta. Mä otan tästä. Siinä on 1. Hetkinen. Mulla on tikkuja vielä 2. Just tarpeeksi. Yes. Tää oli best start ever vai mitä? Joo. Craftaa siinä. Lähetään sitten. Mä tarvisin lisää. Hankitaan timanttia. Hetkinen. Sä sai kilveen. Niin. Saa mäkin kilveen. Mäkin haluun craftaa kilveen. Ei mulla oo. Sori, mä en nyt halua käyttää mun, mitä ne oli, ironeita. Mut mulla on oma ironia. Mitä? Mulla on oma ironia. No tee. Ei mulla puuta. Mä annan kaikki mun puut sulle. No mulla ei... No okei. Tuolla sä saat craftattyä se. Mutta tämän jälkeen mennään ylös hakkaa puuta vai mitä? Eikä. Mä unohdin. Mä käytin yhden. Tähän itse polttoon. Nyt tarvii vielä yhden. Pystymme tehdä näin. En pysty. Ei. En todellakaan käytä tollasta. Onks täällä puita täällä luolassa? Onko se tyhmä? Ei tietenkään, ellei me löydetä Mineshafttia. Mä tarvii yhden puun oikeesti. No mulla on 2 puuta. Jee. Onko sulla muuten sun autoklikkeri päällä? Ei. Oho. Ja hei katsojat sitten, mä käytin autoklikkeriä äijää vastaan. Niin. Mä kyllä tiesin, me vaan sovittiin, että mä esitän, että mä tiedän vai mitä. Joo. Ouch, sori katse, mut se oikeesti se tiesi, että mä tein sen. Niin. Se oli ihan vaan kontentin vuoksi vai mitä? Joo. Tänään en mä kyllä tiedä, mulla ei ole YouTube-kanavaa, niin... Niin ei olekaan. Onko sulla muuten video päällä tällä hetkellä? On. Joo. Kuinka pitkä video tulee? Sitten kun se tulee ylhäällä, niin teleportaako mut sun luo, koska ne on niin. En mä tiedä, tää pitää varmaan kohta sitten lopettaa tää video. Joo. Tai lopettaa siis pelaaminen vai video? Video. Joo. Mennään kohta sit PvP:ttää. Hei, käykö, että ei pelata tätä maata ilman, että sä teet tästä videota? Teleporttaa mut se ei mitään niinku ns. Off-camera miningia. Teleportaaks mut sun luo? Alkaa. Ouch.
Mä löysin semmosen pikkuluolan. Joo, mä oon täällä. Ei, tässä on muuten koalia. Nyt ei enää sitten tarvi... mikä se oli? Puula. Ei! Tulla. Mä kuolin. Mä menetin mun kaikki kamat! Ei kun en mene. Et mene. Teleporttaa mut sun luo. Oho! Niin. En näe täällä mitään. Mä menetin kaikki mun enchantit. Teleporttaa mut sun luo ja käytä ne enchantit mulle, koska mä en taju mitä mä just teen. Enchanttia! Ne on! Potioneita. Efektejä. Niin. Hei, mä en näe täällä mitään. Niin. Kammoja sä haluat nähdä. Noin. Minä. Missä me ollaan? En minä tiedä. Mitäs mä toi miekka? Läks! Miksi sulla on noin paljon? Kuole! Ai kysy, miksi mä käytin autoklikkeriä tässä? Ei älä kirjoita! Älä nähdä kuinka nopea mun... Tee miekalla nyt mun kilpeen. Ei se mun kilpeen. Äijä, kato mun kirvestä! Mun kirves meni sairaan rikki! Katsotaan kuinka nopeasti mun tää menee rikki. Joo! Ei! Lenni, oota, mä sanoin. Okay. Teleporttaa. Oota, mä laitan sulla oliks kivaa? Joo, olipa kivaa. Hetki, onks mä kuolia? Mä haluun craftata miekan. Ja niin, miekan. Ei mulla oo mitään. Eiks sulla kuolia? No, mikä sä kuolista teet miekan? Hei, you are not a good friend. Miekalla. Menis on just 8,99. No! Kyllä se Timu! Mäkin löysin Timua. Hei, mä löysin ne oikeesti. No mistä mä saan sitten miekan craftattyä? No okei, no painaa ne niin, että sä saat miekan. Autoklikkerit jättätöitä tarvitse punakkeja. Ai. Eikä, siinä oli vaan yksi. Mä etin lisää. Oh shit. Oliks se hauska pränkki, kun mä löin sut vaan hurkki ja sit sä vaan räjähdät? Mun mielestä oli. Joo. Se oli kyllä pro-trikki vai mitä?
Voidaan mennä maan pinnalle. Mitä? Voisi killaa mut, tapa mut. Mitä? Tapa mut. Joo. Hyvä, tapa mut. Joo. Ties mitä? Mitä? Heunaa. Kikkaa se yhtäkkiä. Toi on fullina toi worldi. Sillä on liikaa... Siis tuolla servulla on paljon pelaajia. Okei, no niin. Ennen 1.21.4 käytö. Hei, joina mun maailma. Mutta tää video taitaa nyt olla tässä. Nähdään seuraavassa videossa, joka on sitten taistelua. Joo, moikka! Moikka kaikille katsojille. Ei kyllä mun katsojille, mutta ihan sama, moikka! Moikka!